Noniin. Fighting out of the blue corner, straight from Vartijakylä. Jopi! Beppu Pomppu! Rönnberg! And fighting out of the red corner, Aki! Lentopallo! Kiviranta! Okay, fight fair, no kicks to the head. And fight! Yeah. Antti, täällä on nyt kaasaripainit menossa. Joo, mutta... Alparvaa. Miltä tuomari laskee? Tässä opetetaan silleen, että toinen luovuttaa. Taputukseen loppuun. Orakaan nyt musta. No, herra vielä käy tänne. Kokkelu on mäsky. Kuuki. Arantee. Tää käy nyt tänne. Joo, kyllä mä lähdin tekemään omaa suoritusta. Mulla on tää alkukauden treeni vatsataudin takia vähän ollut huono. Tein sitä omaa peliä, rakensin, katoin mihin pystyn, tein parhaani, katoin mihin se riittää, mutta vastustaja oli tänään parempi. Joo, ei siinä mitään tosiaan, että ihan niinku palkassa oltiin ottanut syksyllä niin kerrottu, että ihan nämä perusperiaatteet vaan nämä kaikki 30 ehdotta ja kaikki sillä niinku on handussa ja sillä ei mitään niinku lähde ja rauhallisesti pilkataan matsia, sillä ei mitään niinku paineita tai semmosia, että joo. Ihan hyvin mun mielestä meni, että tästä vaan eteenpäin jatketaan ja sitten ihan vaikka mestaruksiin asti, mitä sitä tietää. Ei tässä. No niin, joo.